Moi, kuka sä oot? Mä oon Okko. Mä oon tehnyt vlogi 1,5 vuotta nimellä Nikolai Ilves. Ja mitä sä teet siinä? Se on vähän sellaista, siis mun vlogit on hyvin erilaisia. Mulla on semmosia, että mä saatan kertoa kuulumisista, mitä mä oon tehnyt, tapahtumia, mihin mä oon menossa. Sitten mä oon tehnyt toivevideoita, mulla on laittu kommentteja, että teetkö toivevideon, sitten mulla on kysymys-vastausvideoita. Sitten on ollut kertokaa väittämiä video, eli mä sain idean Miisalta, mistäkin tämmösen tunnetko mut, Miisa ei sitten erilaisia väittämiä. Ja sitten sit mä tein semmosen samanlaisen, se on tullut jälkeen vaan 2 kommenttia, että olisi kiva saada lisää kommentteja kyseiseen videoon, että vois tehdä sen tavallaan siihen semmosen vastausvideon. Kuinka raastavaa on tehdä videoita YouTubeen? Tuleeko paljon pahoja kommentteja? No just tulee pahoja kommentteja, no pitää vaan silleen trolli, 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 trolli. Raastavaa, mä en itse asiassa osaa sanoa, siis se on vähän sellaista. Toi kysymys, johon mä en osaa vastata. Kuule, mä ei kannata haastatella. Röyhkeetä, röyhkeetä, pois, pois. Miten sä päädyit tekemään videoita? Mikä innosti sut siihen? No mä näin pari vastausvideoa ja sit mä jotenkin ajattelin, että vois tehdä itekin niinku vois ottaa sanottavaa tähän aiheeseen ja sit mä kuvasin koneeni webbikameralla videon ja otasin sen sitten YouTubeen ja sit kun se oli ladattu, niin mä olin silleen, että ei hemmetti, että musta tuli just vlogaaja ja sitten sit rupesin kuvaamaan silleen säännöllisesti ja onko se kivaa? On se, kun se on niinku se on mulle ilmaisukeino samalla tavalla kuin vaikka kirjoittaminen tai teatteri tai mitä näitä nyt on. Entä mitä sä teet YouTuben ulkopuolella? Mitä nyt tämmönen parikymppinen jätkä tekee? Hengailen tyttöystävän kanssa, käyn keikoilla, teatteristyksissä, koulussa. Käyn teatterihallituksessa. Mitä nyt nuoret tekee? Sä sanoit, että sä käyt keikoilla. Millaisilla keikoilla sä käyt vai onko se ihan laidasta laitaan? Riippuu, siis se on ihan tosiaan ihan niin kuin, et mikä sattuu niin mieltämään. Just viimeksi mä olin katsomassa Pepe Wilbergia kulttuuritalolla. Sitä ennen mä olin katsoa Staminaa tuolla sirkuksessa. Se on ihan sellaista. Mä pyrin katsoa pääasiassa rock- ja heavy-keikkoja, koska kuitenkin rock- ja heavy-musa on lähellä sydäntä. Mutta jos tulee joku semmonen keikka, että vois lähteä niin kuin sille extemporeen, niin sit tulee mentyä. On tullut nähty Sanni livenä muun muassa ja sitten Beatles-tribuutti. Ja onko olemassa joku musiikkigenre, jota sä vihaat? Siis ehkä techno tai joku semmonen rap tai joku siis. Räppejä ei iske? Ei pahemmin. Ootko kuullut jotain hyvää räppiä? Olen aikoinaan Bonfunk MC Mariska Beaten Stars. Okei, haluatko lähettää terkkyä jollekin? Katsojille? Joo, muun TVn katsojille. Sinne terkut. Me jatketaan täällä.